Tervehdys kaikille. Tällaista ollaan vedenmessulla meidän paatin vieressä ja itse asiassa nyt on tarkoitus puhua tosi mielenkiintoisesta uudesta tuotteesta Suomessa, eli JKP-brändillä olevista venevarusteista, mitkä helpottaa erilaisten asioiden asentamista, lähinnä veneelektroniikan asentamista veneeseen, ja meillä on asiantuntija vieressä. Morjesta. Eli Ruotsista tuleva brändi, 2017 perustettu firma, tekee erilaisia veneen anturin kiinnittämiseen helpottavia erilaisia viritelmiä ja myös näyttöjen kiinnittämiseen. Että alumiinista, muovista pääsääntöisesti. Ja tuossa sulla on nyt tietynlaisia niin kuin erilaisia vaihtoehtoja. Kyllä. Lähdetään sitten, niin kun puhutaan anturin kiinnittämisestä tänä päivänä veneeseen, kyllä, niin ongelmahan on se, että anturit on kasvanut ja niiden paino on lisääntynyt. Kyllä. Eli joskus sanotaan 20 vuotta sitten, kun sen 2D-anturin laittoi sinne veneen perään, niin se ei ihan kamalasti vaatinut, että on melkein pysynyt siellä sinitarralla. Se, kyllä, ei niin paljon painanut, mutta tänä päivänä painavat anturit tarvii. Eli siellä on erilaisia, niin kuin puhuit PE-muovista. Kyllä. Eli tämä on tarkoitus liimata kautta ruuvata veneen perään, sen jälkeen siihen voi kiinnittää sitten antureita ihan ruuvaan. Kyllä, että totta kai ruuvaamalla kun laittaa, niin siis tehdas ilmoittaa erilaisiin liimaustoiminnoille, niin 30 solmua on niinku rajoitus. Huippunopeus. Kyllä. Juu. Eli sitten niinku ruuvaamalla. Eli sitä, nopeisiin veneisiin, kyllä, niin ruuvia lisäksi. Kyllä. Saadaan sitten vakautta siihen, että koska nykyajan anturikin on yllättävän isoja ja muuta, niin kerää veden vastusta aika kyllä, paljon. Kyllä. Niin. Ja PE:n ohella sitten oli myös alumiini. Näiden koteloiden filosofia vähän niin kuin sama. On. Joo. Löytyy ruuvattavaa, liimattavaa mallia, eli saadaan läpi pultattua. Joo. Se, että saadaan varsinaisesti vielä tukevimmin se, joo, siihen se anturi kiinni. Tässä on muuten täytyy, tämä on hyvä tämä liimauksessa, vaan muistaa, että kun puhutaan siitä, että alumiinivene, jos sulla on, kyllä, jos sä liimaat siihen jotain semmoista materiaalia, mikä ei pysty elämään sen alumiinin kanssa, kyllä, niin se todennäköisesti tulee repeä siitä irti. Eli sinällään, että alumiinin liimaaminen alumiini on kaikkein turvallisinta, koska silloin se pysyy, koska ne elää samaa tahtia ja materiaalia. Just näin. Eli hyvin putsaamalla vaan, että tietysti saadaan liat ja muut. Joo, mutta vahva teippihän siinä, joo, on. Mähän olen itse siis, voisi sanoa, että JKP-faniksi muuttunut tässä parin viikon aikana, kuukauden aikana, kun mä teiltä erehdyin ostaa näytön jalat, kyllä, mitkä tulee kiinnitettynä veneen kiskoon. Niin nämähän on ihan uskomattomat tuotteet. Ne on erittäin jykevät, vaikka puhutaan, että on, vaikka on kahdella pultilla ja siipimutterella kiristyvät, niin jykevästihän ne siihen veneen kylkeen tulee. Tulee ja sitten katsoo oikeasti, hei, mikä teline kestää samalla tavalla niin kuin riuhtumista? Nyt rupeaa vääntyä, mutta se vääntyy rammista. Rammiantaa myöten, mutta teline ei väänny mihinkään. Se on vain kahdella kiskopultilla, siis, kyllä, aivan uskomaton. Ja mikä loistavinta, että sitä pystyy siirtämään helposti. Nimenomaan, eikä pelkästään näyttöjen kiinnittämiseen, vapatelineiden, vapaputkien, esimerkiksi jos halutaan vetouistelua. Tämmöisen nykyaikaisillakin kalastusveneillä niin saadaan siirrettyä monikäyttöisiä tuotteita. Todella helposti saa laitettua. Ja sitten oli tuo tuplanäyttöteline, joka oli yhtä lailla, että meillä on tuo, kyllä, keulassa. Meillä oli itse asiassa aika pölyiset näytöt tuli, just huomasin tuossa. Voidaan kaksi päivää ollut, mutta niin saadaan vähän kiinni, mistä tuotteesta on kyse. Eli saadaan näyttö erilaisilla kiinnikkeillä, että löytyy rammia ja tietysti muita, millä saadaan. Saadaan kaksi näyttöä aika kompaktisti kiinni toisiinsa. Eli telineeseen tulee niinku käytännössä sitä levystä se lyhyempi takaosa sivu, sieltä, takaosa, ja sitten käytännössä näytöt tulee tuohon päällekkäin toiseen levyyn, niin kuin tuossa nähdään. Mutta tämäkin on siis yksinkertaisuudessa aivan nerokas, kyllä, tuote. On, ja suurimpaa osaa kiinnikkeistä reijät, esimerkiksi myös tuosta kaide- tai kiskokiinnikkeessä, niin esimerkiksi rammi, ne on kaikki ihan polton tuotteita, että ne menee ihan suoraan toisiinsa kiinni. Ja nyt on pulverimaalattu ilmeisesti, kyllä, eli tosi, kyllä, karu maali kestää käyttöä ja kestää aikaa, käyttöä, ja siistin juuri näköinen. Juuri näin. Mutta se, mikä vähän mua hämmenti, oli toinen asia, että ne ei ole itse asiassa kovin kalliita. Ei, että voiko muistaakseni 67-90 on tuplanäyttötelineen hinta. Ja tuo laitateline on 40. Niin, 36,90. Ja sitten peräpeilianturitelineet, niin iso saa 20-90 ja pienempi saa 13,90. Eli sanotaan, että rupeaa olemaan se hinta, että niitä ei kannata ruveta välttämättä tekemään siihen rahaa ihan ei, että se on erittäin sopuhintaisia. Ja nyt kun ihmiset katsoo tämän videon, niin mistä niitä saa? Että te AA Productionilla toimitte. Maahantuoja Porista. Porista meiltä löytyy verkkosivuja kivijalkaliikkeen kautta ja muuta. Ja
sitten nyt Ruodon osastolla ollaan, siellä on standi koko messuille näytössä näkyvissä ja muuta. Onko teillä ja muita jälleenmyyjiä messuilla Ruodon lisäksi? Valtikki tekee, mutta sen tietysti Venelian verkkokauppa löytyy sieltä. Että ja sitten on muutamia muitakin tässä messujen aikaa kehittynyt, tulee varmasti lisää. No enpä kyllä yhtään ihmettele, että sen verran toimivasta tuotteesta on kyse. On, ja monet esimerkiksi ihan suoraan veneen myyjät on ihastunut tuotteisiin ja lisävarusteina. Joo. Esimerkiksi Finvalliin saadaan jo lisävarusteina. Niin. Kyllä. Ja sitten JKP Productorilla on omat nettisivut. Kyllä. Joo, eli sieltä löytyy, sitten voi käydä tuotteita selaamassa sieltä tarkemmin. Et siellä on vielä enemmänkin kuin mitä käytiin tässä läpi äsken. Mutta kiitos Niklas. Kiitos paljon. Tsemppiä myyntiin. Messut on vielä käynnissä. Tulkaa ihmettelemään, jos haluatte nähdä livenä telineitä, niin niitä näkee vielä veneessä. Ja löytyy Ruodon ja Valtikin osastolta. Ja löytyy sieltä ja jatkossa sitten myös heidän kaupoistaan. Kyllä, nimenomaan Venelian verkkokauppa kauttakin löytyy sitä. Mutta hei, messuillaan. Sitä, kiitos. Yes, kiitos.